kaikista kovin mahdollinen avaus kisoille, mutta mä luulen, että se tosi hyvin Suomen joukkueelle, että päästään heti kiinni siihen juttuun, että mitä vaaditaan, kun halutaan pärjätä tuon kisoissa, että mikä se valtio on ja pelitekoa vaaditaan, niin kuulostaa, että on kyllä tosi kova ottelu, mutta hyvä lähtökohde. No, mihin asioihin teidän pitää panostaa, mikä niin voittaa? No ensinnäkin tämä kausi niin arkiharjoittelu määrittelee sen, että miten kisat tulee menee. Poikaharjoittelu tehdä ja luisteluteemoja pitää parantaa. Ja sitten itse pelissä niin meidän pitää kyllä, ei kannata lähteä maalintekokilpailuun jenkkeen vastaan. Että puolustuksen kautta, että puolustus pitää olla ihan lihattia. Ja sitten omista maalipaikoista niin tehdään vaan 10-15 minuuttia. Tällaisille simpeleille. No miten sinä olet Purasen aikana kohdannut USA monta kertaa? Onko joku ottelu jäänyt mieleen sitten muiden? No 2009 oli esiolympialaiset Vancouverissa, niin taisi olla ihan henkilökohtaisesti ekoja pelejä jenkkejä vastaan ja voitettiin se peli muistaakseni 3-2 tai 2-1. Se on todella mikä jäi mieleen.